Tervetuloa pelaamaan mun kanssa Sims 4 tätä Teini Vampyri perhettä ja tänään meidän tarkoituksena olisi hankkia näille lisää kavereita. Näillä on jo hiukan, jos mä näytän tässä. Mut miksi emme hankkisi lisää niitä? Voitais vaikka matkustaa johonkin. Johonkin. Matkustetaan. Ja mihin mä lähdettäis? Ei tuolla tuttu johonkin. Vaikka iso kaupunki. Joo, vaikka tonne. Noniin. Sä voit mennä vaikka tuota kattomaan ja sä menet kattoo miehen karaokeen. Onko täällä muitakin? Harmikko. Esittäydyttää. Tääkin voi sitten tehdä samat. Tää on joku toinenkin. Jutellaan sit noitten kanssa, kun ei noin nyt kerkeen. Just kun mä lähdin, niin tottakai ne silloin ei kerkeen. Ihan sama. Jutellaan tän kanssa. Sä voit jutella sen kanssa. Ei nyt sen naisen kanssa jaksa jutella. Jutellaan. Siellä vähän imitaatiota. Ja sä tulit siihen keskelle vaan laulaa. Esittele vähän asuosi. Tutustutaan. Aika hyvin se ollaan toinen ja otan tän kanssa. Toinen. Tänne tuli tuommoinen. Se ei kanssa jutella. Ystäväpiiri. Te ootte niin hauskoja. Älä ilmeile, että sä oot vampyyri. Idiootti. Keskustellaan. Kyllä näin.
mitäs me sitten keskustellaan. Keho vaikka sydämellisesti sitä. Duetto, country. Vaikka ton kanssa. Pysykö sunkin mennä? Ne molemmat siinä lauleskelee. Aika hyvä. Pitäisikö miettiä sitä kansikuvaa jo? Olisiko tästä hyvä? Kyllä. Katsotaan vähän kansikuvia. Saa nähdä, onnistuuko nää. Pumpeutus. Sä voisit tätä, jos meillä on ohjelma tosta. Sääkin voisit ottaa ton hurmeen juoma. Kannustetaan. Ei martele. Sä duunat. Toi ei ole meidän kaveri. Mikä toikaa? Sä meidän kaveri oot. Porukallisesti. Esittele sovelluksia. Mitäs muuta me keksitään? Niin me ei vaan ilmeen tai itteemme. Maailman rauhasta. Nyt sä tehekot kotiin. Mene syömään jonkun salaa. Sä oot siellä aika hyvin. Nää kaikki vämpyöit.
Miksi se on muuttunut vielä tossa? No niin. Siis kukaan huomaa, että mä juon teidän kaverista. Ei sitten. No niin, yksi huomus. Ei hätää. Kato, tuolta näkyy vähän toistakin. Aina se vaihtoi itseään. Joo. Milläs täällä menee? Vähän silloin kuuma. Ehkä ne vois nyt mennä kotiin. Joo. Mä vähän nopeutan tätä, sen pääsee kotiin. No ne, elikkä sä voisit mennä vaikka kylpyyn. Aha. Nää on koulussa. Meditoidaan. Mä en pyytänyt sua sisään tietääkseni. Ostetaan sulle omat hurmeet. Ei, milloin mä ostin viimeksi? Mä en muista, Herra Jeesus. Miten mä sen tilasin? Oikeesti. En mä tiedä. Säkin voisi tähän meditoida. Ihan muokkausta. Joo. Me ollaan aika hyvin hankittu niitä kavereita tässä näin. Voitais aika pikkuhiljaa lopetella tätä ja
katsoa vaikka seuraavassa videossa vaikka jotain bileitä, kaveripileitä. Ainakin yksi, riippuu kauan sitten aikaa, mutta yhden bileitten järjestäminen. Et. Mut joo, me nyt hankittiin tässä jaksossa siis todellakin niitä kavereita näille lisää. Ja sit siis seuraavassa jaksossa voitais pitää ainakin yhdet bileet. Pitää toisetkin, jos me ehditään. Mut palataan seuraavaan osion pariin.